Moikka! Tervetuloa mukaan mun maanantai-päivään. Viime vlogin lopetin siihen, kun mä sanoin, että toi meidän astianpesukone ei pese. Mä olin kolme kertaa yrittänyt pestä sen tuolla yhdellä ohjelmalla. Ja mä päätin, että no, kokeillaan neljännen kerran ja mä laitan sen peseen toisella ohjelmalla. Uskomatonta, mutta totta, mutta tuo vaikuttaa siltä, että se pesisi tuolla eri ohjelmalla. Vähän nimittäin jo haaveilin siitä, että olisiko saatu päivitettyä tää meidän astianpesukone. Tää alkaa ole aika niinku... No... Jos se toimii, niin ei se rikki ole, mutta tää alkaa olla aika mun mielestä niinku siinä pisteessä, että tää olisi kiva päivittää uuteen. Tietokone tältä päivää kiinni ja mennään katsomaan nyt, että onko meidän astianpesukone pessy tuolla eri ohjelmalla. Vihreä valo palaa. Tää on valmis. Ei. Tuo kuulosti jo lupaavalta yhdessä vaiheessa ja mä olin ihan varma, että toi auttaa, mutta ei se auttanut. Päiväkahvit astianpesukoneesta otettu töpseli irti ja kokeilen vielä kerran laittaa pesemään. Nyt, jos ei se pese, niin... Vai mitä, Alma? Joo. Kahvi juotu mustana tällä kertaa. Meillä on maito loppu. Mun pitäisi käydä kaupassa. Mutta mun pitäisi myös siivota meidän... Siis mun pitäisi oikeasti pestä meidän kylpyhuone. Siivota meidän kodinhoitohuone, meidän makkari. Mutta se, mitä mä haluaisin tehdä, on se, että mä haluaisin mennä irrottaa asuntovaunusta vessan oven ja laittaa siihen DC-fiksi. Nyt joku pääsee sanomaan mulle, että mitäs mä sanoin sulle. Mä huomaan, että mä en oo ihan niinku 100-prosenttisessa kunnossa. Mä huomaan, että mulla on niinku pikkusen semmonen niinku vähän painostava olo. Ja joku mulle kommentoi, olisiko ollut viime viikolla vai milloin se oli, että älä oo noin vähillä vaatteilla pihalla, että palellut vielä. Niin minä asettelen ihteri tänne sohvan nurkkaan ja ottaisiko vaikka pienet päikkärit. Jos mä olisin ihan täysissä ruumiin ja sielun voimissa nyt, niin mä ottaisin ton ruuvin tuosta irti ja tyhjentäisin tämän koneen ja ottaisin sen pois tuolta. Mutta ehkä mä nyt ootan, että Petri tulee, niin se saa tehdä ton. Mä laitan tonnikalapastan uuniin tulemaan. Mä en tosin tiedä, onko vielä enää astioita, mistä me syyäänkö. Joo, no on siellä muutama lautanen vielä. Koitapa vääntä. Ei mennyt ihan syvään. Joo, ei se mä hetken jo luulin, että nytkö se toimii. Petri siis jotain poistoputkelle, se teki jotain, mutta... Ei tää nyt kovin hyvältä näytä. Oh yeah. Toisella perheen aikuisista on tommonen niinkö... Pituuseen pitempi pinna tämmöisten asioiden suhteen, koska siis mähän olisin jo kävellyt kodinkoneen liikkeeseen ja käynyt ostamassa uuden koneen. Mulle ei niinku riitä hermo ollenkaan tämmöiseen, että kun joku ei toimi, eikä ala toimia semmoisilla niinku yksinkertaisilla teoilla. Siis uskomatonta. Tämä astianpesukone on ollut meillä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vuotta varmaan kohta. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun mä huomasin, että tässä on tämmönen toiminta, että tää yläkori nousee ylemmäksi. Ei hyvänä aika. Siis mä en oo ennen tajunnut, että tässä on tämmönen toiminta. Eli siis jos sulla on jotain vähän korkeampaa tuolla alakorissa, että se ei vahu pyöriin, niin sä voisit nostaa tän ylemmäksi. Kauhean hyvä, kun sä huomaat tämmösiä asioita siinä vaiheessa, kun se kone menee rikki. Kyllä, nyt kun mä katson, niin tässähän oikein on tämmöset nuolet, että
ylös ja alas. Ei mitään vitsiä, tuohon lähtee pois täällä. No mitä vitsiä, sanotko muuta? Miksi tuo lähtee pois täällä? Mitäpä kippo? Nyt täytyy odottaa, että Petri tulee, kun tuollahan noi letkut. Ja mä en halua alkaa niitä nyt irrottaneen tuolta. Ehkä mä aloin tässä kahtelee uutta tiskikonetta, niin vielä kerkeis tälle iltaa käydä hakemassa. Joo, Tilanne vaatii yhden tämmösen. Ei kukaan laske, tää on ehkä päivän toinen, mutta menkööt. Jos jotakin positiivista tässä, niin tuleepahan siivottua täältä. Siis mä oon näitä roiskeita kahtonut täällä ikuisuuden, mutta kun ei ole ylettynyt, kun se astianpesukone on ollut siinä eessä. No toki olisi tietysti voinut irrottaa ruuvit ja irrottaa sen koneen ja sitten pyyhkiä ja pestä, mutta ei ole jaksanut. Nyt tulee pestyä. Täällä on semmoinen jännitysnäytelmä käynnissä. Petri meinas ensin, että ei tälle iltaan lähde hakemaan uutta konetta, vaan kyselee vähän niin kuin tarjouksia huomenna. Mutta lähti kuitenkin. Kello on 7:55. Poveri menee 8:00 kiinni. Katsotaan kerkeeksi. Tämän päivän vlogi ei ole ollut sisällöltään kyllä nyt yhtään niinku mitenkään mielenkiintoinen. Tai hirveästi ei ole tapahtunut mitään muuta kuin se, että tiskikone meni ihan totaalisen rikki. Olen mä saanut sen verran aikaiseksi, että mä laitoin puhtaat lakanat meidän sänkyyn. Mutta on vähän tämmönen niinku vähän kanttuvei olo. Jännitys tiivistyy. Katoin justi, että Petri on tulossa kotiin päin. Ja mä olettaisin, että siellä olisi toi tiski uusi astianpesukone kyydissä, koska sillä meni kuitenkin 15 minuuttia siellä poverissa. Niin toivotaan parasta. Hyvää huomenta. Meillä on uusi tiskikone. Se vähän piristää, mutta muuten olo ei ole mikään hirveä hehkeä. Mua harmittaa ihan hirveästi. Mulla olisi ollut tänään yksi semmonen juttu, missä olisin halunnut olla mukana. En päässyt, mutta se tiskikone. Mä näytän. Täällähän on siis ihan kaos vielä. Keittiö ei ole ollenkaan siisti. Mut kattokaa! Siellä se on. Tarkkasilmäsimmät saattaa huomata, että mitä. Tämähän on ihan saman näköinen kuin meidän vanha kone. Ja kyllä, tää on ihan saman näköinen. Ainut vaan, että tämän päivän malli. Mä voin laittaa tähän kuvan tuolta Powerin sivuilta, että mikä tää meidän astianpesukone on. Ja nyt mä oon jo pari koneellista kerennyt tällä pyörittää astioita. Ja ensituntuma on se, että tää on ihan huippu. Ja siis kattokaa tätä. Meidän tiskikoneessa on valot. Siellä on valot. What? Ja kattokaa tätä. Täällä on tämmönen yläkori näille aterimille. Ja mitäs muuta? No sit tässä koneessa on myös tää toiminto, että tän yläkorin saa nostettua ylemmäksi. Ja sit laskettua takaisin alemmaksi. Nyt mä tiedän sen heti, niin voidaan hyödyntää sitä. Ja sit yksi tosi hyvä juttu tässä on se, että kun tämä pesukone on valmis, niin se avaa itsestään ton luukun. Me laitetaan monesti illalla astianpesukone pyörimään, kun me mennään nukkumaan. Ja sitten aamulla, kun sä heräät, niin vaikka se kone on pessy jo aikaa sitten, niin luonnollisesti se luukku on ollut vielä kiinni. Mutta nyt kun se kone on valmis, niin se itse aukaisee tämän luukun raolleen. Ihan super. Sitten myös ero vanhaan koneeseen tässä on se, että tässä on tämmönen kosketusnäyttö. Oh, että kun on hieno. Minä oon aivan fiiliksissä nyt tästä. Ja tässä pesukoneen mukana tuli 3 tämmöstä Fairin pesuainetablettia. Ja sitten tässäkin lukee, että suositellaan tämmöisiä Fairin, juurikin näitä näin. Ja justiin viime vlogissa sanoin, kun me ollaan siis ihan tämmöisillä Lidli-halppistableteilla pesty, että mun mielestä näillä tulee ihan puhasta. Niin mä sainkin eräältä teistä, kiitos kommentista, hyvän kommentin, mä pistän sen tähän alas, liittyen just noihin tabletteihin.
enhän mä ollut osannut tuommoista ajatella ollenkaan. Joten nyt kun meillä on tää uusi tiskikone, niin mä luulen, että tänne lyön nyt vaan parasta pesuainetta, mitä kaupasta löytyy. En mä tiedä, onko tää parasta, mutta kommentoipa tuohon alle, että mitä astian pesukone mitä pesuaineita sä käytät astian pesukoneessa? Onko ne näitä vai onko ne jotain muuta? Mutta ihan vaan huomioon, kun mä niin hehkutin noita halapoja, että ihan puhtaita niillä on tullut, niin kannattaa myös tämmöstä ajatella sitten siinä. Mutta tämmönen vlogi tällä kertaa. Woohoo! Vitsi, kun oli super mielenkiintoinen. Janita vähän kipeänä puolikuntoisena ja pohdittiin, että mikäs meidän tiskikonetta vaivaa. Nyt ei puutu muuta kuin se, että mä saisin tän keittiön siivottua. Tää on nyt niin kuin monta päivää näyttänyt tältä, niin ihanaa kun saa. Ja siis toi etulevy tosta lähti niin kuin todella helposti irti. Ja miten paljon sinnekin oli kertynyt pölyä ja moskaa, niin nyt tulee sitten tuolta altakin pyyhittyä. No joo, mutta tämmösiin tunnelmiin. Minä olen erittäin onnellinen uudesta astianpesukoneesta. Mä vähän Petriä tuossa varoittelin, että se on kuule semmonen homma, että seuraavaksi sitten se on toi meidän pesutornin uusinta. On noi koneet vaan kehittynyt tässä ajassa. Nuokin on ollut sen 8 vuotta nytte. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän ihan supermielenkiintoisen vlogin. Mä en uskalla huomiseksi luvata videota. Katsotaan, ehkä tulee video, ehkä ei tule. Jos tulee, niin se on luultavasti yhtä laadukas kuin tämäkin vlogi. Mun olo ei tosiaan ole mikään maailman paras, niin mä yritän ottaa tämän rennosti, jotta mä olisin kunnossa siihen mennessä, kun mä menen laittaa mun ripset. Kiitos kun katsoit, nähdään ehkä huomenna, jos ei nähdä huomenna, niin sitten yli huomenna. Mut mä mietin, että periaatteessa jos mä en huomiseksi tee vlogia, niin pitäisikö meidän pitää liveä vaikka huomenna? Se oli nimittäin tosi kivaa pitää sitä liveä silloin yksi päivä. Moikka!